No niin, valeinsinööri morjesta. Aloitetaan tämä vuosi räväkästi ja käydään tässä samalla läpi nyt sitten, että miten tuo kulunut 2025 vuosi meni. Ja sehän meni aivan mukavasti, mutta puhutaan sitä kohta lisää, kun päästään vauhtiin. Alright, eli ihan hyvää kehitystä saatiin kanavalle jälleen kerran. Jos lähdetään katsojalukujen kautta tarkastelemaan asiaa, niin 25 vuonna tuli semmonen yli 600 000 näyttöä YouTube-videoille ja lunta menee vähän suuhun, mutta ei se mitään. Se oli aivan mukava määrä. Ja katsotuimpia videoita näytti olleen tuossa viime vuoden aikana nyt sitten. No, kaikista kovin oli se Antaran hakuvideo, eli huutokauppapommi haettiin ja se oli sai mukavasti katsojia siinä heti alkuun ja myöskin näytti, että on sitten edelleen toiminut tuossa sitten pitemmälle mennessäkin. Ja kyllähän nuo huutokauppa-autovideot on semmosia, mistä varmaan moni meistä, jotka tykkää autovideoita katsella, niin nauttii, kun niissä aina tulee niitä yllätyksiä ja kaikkia muuta hauskaa. Ja vähän alkaa nyt tuntua, että alkaako tuo vähän jo niin kuin Suomi-tupekin saturoitumaan näiden huutokauppahakuvideoiden osalta, mutta en mä tiedä, toisaalta niissä on aina oma mielenkiintonsa, että ei sitä tiedä, vaikka tälläkin kanavalla jotain niitä vielä nähtäisi sitten näiden parin jälkeenkin. Mutta joo, ihan ok tilanne. Ja sitten jos mietitään tilaajien kautta, niin niitähän tuli sellainen vajaa 2000 nyt sitten tuossa viime vuoden aikana, mikä oli kans aivan mukavaa, mutta ehkä tärkein siinä itselle oli se, että saatiin se 10 000 täyteen. Vähän pitänyt kävellä tässä välillä. Tää muistaa jarruttaa, jos vain on jarrupalat kunnossa. Mutta vierellä pulkalla on hyvä jarruttaa. Mut joo, 10 tunnia tuli täyteen. Silloin se oli vielä, muistan, että kesäaikaa, kun kuvasin sitä videota siinä. Ja nyt sitten tällä hetkellä mennään jossakin lähellä 11 tonnia. Ja nuoriso täällä näköjään odottaa, että joko mennään, niin mennään vaan. Otetaan tää tämmönen vauhdikkaampi kurvi tästä tonne johonkin. Joo, se on sama meno on oikeastaan jatkunut nyt tässä jo jonkun aikaa, että mitään hurjia niin tilaajapiikkejä ei ole sillä lailla tullut, että aika tasaisesti on kanava kasvanut sillä lailla mukavasti ja oi pojat, sit mennään. Siinä oli vähän trafiikkia, piti jarrutella ja ottaa lumet naamalle. Ja sieltä vasemmalle. Pysyykö mies? Ei meidän pysy pulkassa. Juuri pysyy. Oi. Nyt on vauhtia. Ja tuosta välistä suhataan. No, sieltä välistä. No joo, vaihdetaan tänne mun niin sanotun studion puolelle välillä, kun pikkusen vaikea tuolla mäessä katsella näitä statseja sitten itse, kun siinä koittaa päästä eteenpäin, niin otetaan täältä puhelimen kautta, täältä YouTube-studion kautta nyt sitten vähän vielä tarkemmin, että missä tässä nyt sitten oikeasti on menty. Otetaan tähän alkuun vielä mun aiempi ennustus tuosta 25 vuodesta, että paljonko niitä tubemasseja tulisi, eli niistä kun ihan pelkästään tubemainoksista tulevia tuloja, niin se edeltävä vuosi, 24 vuosi muistaakseni, oli noin 2600 €, mitä tuli niitä mainostuloja, niin mä silloin vähän mietin, että joo, tuplaaminen ehkä on vähän niin kuin liian kunnianhimoinen tavoite, mutta mä ajattelin, että no, jos 4 tonnia saisi, niin se olisi aika hyvä parannus kyllä, ja nyt sitten hetken päästä katsotaan, että kuinka meidän siinä kävi. No niin, tässä nyt ihan alkuun näkyy näitä, mitä mä oon julkaissut viime vuonna, pitkiä tube-videoita, laitoin kaikki julkiset tähän listalle, niin kyllä niitä jonkun verran siellä on tosiaan niin kuin, siellä on autovideot ja potkulaudat ja kaikki muut sikin sokin tai oikeastaan aika järjestyksessä, mutta mä tuosta laskeskelin yhtäkkiä, että mä oon vissiin 51 videota julkaissut viime vuonna ja melkein siis video per viikko tahtia, jos ne sinne niin kuin tasaisesti jakas. Ja kyllähän mulla tuossa loppuvuonna nyt jäi sitten niin kuin joulukuulta tahti hitaammaksi, että siinä ei tainnut montaa videota tulla. Taisi olla, että 2 videota vaan, toi tolppatalkoot ja Mustangin pinnottelut taisi tulla joulukuulle, eli siitä jäi pari videota uupumaan, niin jos olisi edes yhden siihen tehty, niin oltaisiin päästy siihen niin kuin video per viikko tahtiin. Mutta kyllä mä oon kovasti tyytyväinen, että 51 videota sain pitkiä videoita julkaistua, että en tiedä olisinko itsekään uskon, että kyllä mulla niin kuin viime vuonna tavoitteena oli, että mä koitan joka viikko julkaista, että saisi joka sunnuntaille jotakin, ja
Toki siellä oli jokunen tyhjäkin sunnuntai, mutta sitten toisaalta marraskuulla tuli sitten tuplamäärä videoita, niin siinä otettiin sitten vähän kiinni, kun sain editoitua sitä jonoa sieltä pikkasen pienemmäksi ja nyt siellä ei sitten jonossa hirveästi ole ollutkaan tavaraa, niin nyt sitten on ollut vähän taukoa. Jos nyt tätä videoiden määrää nyt sitten alkaneelle vuodelle mietitään, niin en mä kyllä ollenkaan usko, että mä ainakaan yhtään enempää pystyn tekemään mitä 25 vuonna, että jos saisin saman verran, niin oikein hyvä, mutta mä kyllä vähän luulen, että sekin voi olla aika kova pala, että tässä on nyt elämässä tätä kaikkia muutakin aikaa vievää tällä hetkellä tullut vähän lisää, niin voi olla, että ei ihan päästä tuohon, mutta katsotaan. Tämä oli myös ihan mielenkiintoinen, että nyt kun en ole julkaissut ainakaan nyt pari viikkoa videota, niin mitä on tapahtunut, niin tuossa on nyt 3 kuukauden chartti tuosta mun videoiden katselumääristä, niin aina nuo piikit on tietysti niitä videoiden julkaisuja ja sitten tuolla näkyy, että ihan viime aikaan nyt ei ole tullut, että se hetken aikaa jäi tonne niin kuin montun pohjalle, mutta jännästi on kyllä nyt lähtenyt nousemaan nuo katselukerrat tuosta, että käyrä on lähtenyt sieltä kohoamaan, vaikka ei ole tullut mitään uusia videoita ja mä oon huomannut sen siitäkin, että niin kuin mulle tulee kommentteja ja niitä on tullut aika paljon kaikkiin vanhoihin videoihin niitä kommentteja, että jostain syystä nyt sitten ilmeisesti tuo algoritmi ehkä on sitten niin kuin lähtenyt nostamaan niitä enemmän kuin ei ole uutta tullut vai mikä juttu tuo on vai onko niitä jaettu johonkin vai en tiedä, en ole tarkemmin katsellut tuolta, mutta jännästi mä oletin, että tuo kuolee aika nopeasti, niin kun se jää tuonne montun pohjalle noin katselukerrat, mutta ei se sitten ollutkaan niin kuitenkaan, että ihan jännä, että tässä kannattaisi vaan lopettaa videoiden tekeminen, niin lähtisi katselukerrat nousuun. No ehkä ei kuitenkaan. Mutta tuossa tosiaan vielä tuo käppyrä noista katselukerroista niin kuin koko tuon viime vuoden jaksolta, että se on tosi piikikästä, että sitten kun video julkaisee, niin katseluja tulee ja muulloin sitten aika paljon vähemmän. Näin sisällöntuottajana tietysti toivoisi, että toi pohja alkaisi sieltä nousemaan tavallaan, että silloin kun ei ole tavallaan uutta videota ulkona, niin toi niin kuin nousisi kuitenkin, että mitä siellä niin kuin tapahtuu. Ja itse asiassa tosiaan nyt ihan niin kuin viime aikoina se on vähän sellaista tehnytkin nyt sitten jostain syystä. Mutta tästä kun katsoo niin kuin koko viime vuotta, niin ei siinä kyllä yhtään näy semmoista niin kuin trendiä, että se olisi niin kuin noussut sieltä se niin kuin baseline tavallaan, mitä tulee ilman niin kuin videon julkaisua. Ja tuosta vielä nuo suosituimmat videot viime vuonna. Siellä on Antara-videoita tosiaan tuolla 3 kärkipaikalla ja sitten tulee pari Pemari-videota ja sitten tulee noita vanhempia videoita, mitkä on sitten pysynyt tuolla suosiossa syystä tai toisesta. Joko aihe on mielenkiintoinen tai muuten vaan sitten niin kuin semmosia, mitkä sitten kantaa vielä. Tämä nyt ei ole ehkä niin kauhean tärkeä metriikka, mutta että yli 8 miljoonaa kertaa noita mun videoiden pikkukuvia on näytetty sitten. Eli jos niitä oli katsottu se yli 600 000 kertaa, niin tuosta voi niinku laskea vähän, että okei, että aika usein ne vilahtaa jonkun ruudulla ilman, että niitä klikataan. Ja se on sinänsä ihan normaalia, että aika paljon niinku ihmiset rullaa siellä feedia eteenpäin ja siellä vilahtaa mun video sitten. Ja he ei sitä välttämättä joka kerta tietenkään paina, vaan katsoo jonkun toisen videon, niin sitten noita näyttöjä tulee sitä kautta sille pikkukuvalla aika paljon. Tuossa näkyykin tämä impressioiden klikkausprosentti, eli kuinka usein tosiaan niin 4,6% on se niin kuin klikkausprosentti, eli kun se vilahtaa se pikkukuva sinne, niin sitten joku on sitä niin kuin tuolla todennäköisyydellä sitten klikannut. Aika matalahan se on, mutta ei tuo mun mielestä niin kuin mitenkään poikkeuksellisen huonoa. Ja tuossa on paljon elämää niin kuin näkyy, että sielläkin sitten kun tulee joku mielenkiintoinen video, niin se hetkellisesti pomppaa tietysti sitten korkeammalle. No, tämä on myös mielenkiintoinen tämä niin kuin keskimääräinen katselukerran kesto, että kuinka kauan te katsotte sitä yhtä videota. Tähän nyt totta kai vaikuttaa sitten sekin, että kuinka pitkiä videoita mä teen, että jos ne on kovin lyhyitä, niin eihän niitä yhtä voi sitten määränsä enempää katsoa, mutta tuossa on ainakin niin kuin tuossa loppuvuoden osalta tuommoista niin kuin trendikasvua vähän nähtävissä, mikä on tietysti positiivista ja totta kai varmaan jos tästä katsoo, niin kuin, otetaan tuosta oikein pitkä käyrä koko ajalta, tuolta 2019 näyttää alkavan tuo käppyrä, niin tuossa on kyllä niin kuin selkeä trendikasvu olemassa, että ne mun videot on pikkuhiljaa muuttunut pidemmiksi. Se on ehkä niin kuin sitä toisaalta niin kuin mä oon halunnut tehdä niistä pitempiä, se jotenkin toimii mulle paremmin. Ja toisaalta sitten sekin, että kyllä mä osittain niin kuin huomioin siinä sitäkin, että jos tuolta katsoo kohta, niin että millä laitteella näitä katsotaan, niin television osuus nousee koko ajan, että kyllä YouTube koko ajan niin kuin sieltä nousee kaikkien Netflixien ja muiden rinnalle ja ohi tässä, että niin kuin silläkin lailla, että vähemmän katsotaan tietokoneelta tai puhelimelta koko ajan, että isot ruudut nostaa osuutta, niin sieltä yleensä tykätään katsoa varmasti niitä pitempiä videoita, niin senkin takia mä luulen, että kannattaa niitä tehdä ja siihen suuntaan ehkä tämä Tube on niin kuin isossa kuvassakin menossa pikkuhiljaa. Erikseen tietysti sitten ne, jotka katsoo niitä shortsi-videoita, mutta mä en nyt käytännössä ole niitä oikeastaan juurikaan tehnyt. Tuosta nähdään, että te olette löytäneet mun videot niin kuin pääosin selausominaisuuksien kautta, eli esimerkiksi sieltä niin kuin Tuben etusivun kautta, se on varmaan se tyypillisin, niin yli puolet
videon katselukerroista on tullut sieltä, että se kuva on näkynyt siellä muiden kuvien joukossa ja otsikkoja, se on sieltä sitten poimittu. No videoehdotukset on sitten niitä, että jos jonkun toisen videon jälkeen se suosittelee mun videota tai suoraan pompauttaa sinne, niin sieltä on tullut sitten tuommoinen 17,8% katseluista. YouTube-haun kautta sitten noin 9%, että se on vähäisempi määrä. Mulla on joitakin semmoisia videoita, mitkä on semmoista niin kuin hakukelpoista tavaraa, mutta kyllä mä nykyään ehkä enemmän teen sitten kuitenkin niin kuin sellaista siellä, mikä toimisi sinne selauspuolelle ja ne kaikki otsikot ja muut tehdään niin kuin sitä mukaan. Ulkoinen, no ne on jotain sitten linkkejä, jos joku on jakanut tai muuta sitten, ja kanavasivu on sitten se, että jos joku menee sinne mun Tube-kanavan sivuille sieltä niitä selailemaan. Soittolistojen määrä on tosi pieni, että kyllä mä sinne kasaan ne omiin soittolistoihin ne videot, että jos haluaa katsoa vaikka nyt sitten tuosta pikkupemarista videota, niin ne on siellä samalla soittolistalla, mutta aika harva niitä kuitenkaan sen kautta näyttää sitten kattelevan. Että on se Tuben käyttö varmaan pääasiassa sitä, että se on se feedi ja sinne pompsahtelee videoita ja sieltä valitaan ne mielenkiintoiset ja sitten aina seuraava kun edellinen loppuu, että hirveästi ei välttämättä mennä sukeltelemaan sinne niin kuin kanavan sisälle ja katselemaan, että mitä sieltä löytyy. Se on harvinaisempaa. No, tämäkin on ihan mielenkiintoinen, että sitten kun on haun kautta päädytty tänne mun videoihin, niin mitä hakusanoja on käytetty? Eli miten te olette niin kuin sitten sieltä päätynyt tänne, niin valeinsinööri, no ihan loogista se on, niin kuin, että haetaan mun kanavaa, että okei, nyt tulee mieleen, että sillä valeinsinöörillä oli joku semmoinen video ja mennäpäs tosta sinne kanavalle ja näin. Ja sitten siellä on auton maalaus, siitä mulla on jotain videoita, sähköauto, sitten on tuo Model 3, että Kokkolan autohuolloltakin on näköjään haettu videoita ja sitten on kuitenkin päädytty klikkaamaan mun videoita, että jotakin varmaan mun sähköautovideota on sitten painettu, mikä aiheeseen kuuluu. Ja Lauri Hallinenkin aika yllättävää, että niin kuin sitten hänen videoita on haettu ja päädytty sitten mun video avaamaan. Ja Simolammikko löytyy ja Harri Salo ja Pajamies ja kaikkia muita tubettajia täältä myöskin. Ja Pottukoirallakin on päädytty jotenkin mun videoihin. Ja älkää suinkaan luulko, että kun haette videoita, niin Tube ei tietäisi, mitä siellä teette, että kyllä kaikki niin kuin kirjataan. No viime vuoden tämä niin kuin tilaajien tuleminen kanavalle, niin tuossa on siitäkin tuo pikkuinen käppyrä. Se on aika tommonen tasaisen näköinen. Tietysti kun toi ei ole niin kuin kumulatiivinen, vaan se näyttää tuossa vissiin niin kuin päiväkohtaiset, kun sitten nuo tilaajamäärien lisääntymiset ja vähenemiset, niin siellä on jotain isoja piikkejä, kun on ollut joku video, mikä on sitten tuonut paljon lisää tilaajia, mutta muuten tuommoista jännää sydänkäyrää siihen on tullut. No, tämä mittari ei ole ollut olemassa sitten niin kuin aivan koko viime vuotta, että se keväällä tuli vasta sitten käyttöön, mutta tästä nyt vähän näkee, että miten suuri osa katsojista on niin kuin täysin uusia katselijoita, että ne on ihan ekaa kertaa katsomassa mun videoita, tai sitten tämmöisiä satunnaisia, että okei, joskus on käyty katselemassa videoita, ja sitten nämä säännölliset, eli ne, jotka käy niin kuin hyvin usein katsomassa näitä videoita, että näköjään kohtuu tasaisesti tuo jakautuu, että säännöllisiä on vähän vähemmän mitä satunnaisia ja uusia katsojia. Ja tämäkin varmaan osaltaan niin kuin vähän kertoo siitä YouTuben niin kuin käyttötottumuksista, että aika paljon itsellä ainakin se fiilis on ja mitä on niin kuin aihetta tässä niin kuin kuunnellut muualtakin, että paljon se täällä niin kuin somessa on menossa siihen, että ei ole enää tavallaan se sisällön tuottaja, ei ole tavallaan niin kuin se siellä jalustalla se sankari, vaan se on se sisältö, eli katsotaan niitä videoita, missä on mielenkiintoinen aihe tai jotain muuta, mikä tuntuu sitten, että se voisi olla viihdyttävä tai hyödyllinen, ja välttämättä ei sitten seurata vaan niitä tiettyjä niin kuin omia lemppareita. Toki niitäkin on ja näin, mutta kyllä mä itsestäkin tunnistan sen, että on tiettyjä, mitä mä niin kuin seuraan, ja ehkä tehdään niistä joku video sitten joskus, mitä itse seurailen. Mutta sitten on paljon semmoistakin, että aina joltain sisällöntuottajalta katson jonkun mielenkiintoisen videon sieltä napsiin, ja sitten en ole tämmöinen niin kuin välttämättä säännöllinen katsoja niin kuin siinä mielessä sitten sille kanavalle. Tuosta nähdään vähän osviittaa siitä, että milloin te katsotte näitä videoita. Totta kai sunnuntai, maanantai, tiistai korostuu tuossa, kun mä julkaisen yleensä sunnuntai- aamupäivästä videon, niin silloin on mun katsojia linjoilla eniten. Toi on vähän semmonen, niin kuin, että heiluttaako tuossa häntä koiraa vaikka kuinka päin, että niin kuin riittävästi jos julkaisisin vaikka tiistaina, niin varmaan tuo niin kuin keikahtaisi tuosta toisinpäin. Että tuosta voisi tietysti niin ensin tehdä johtopäätöksen, että mun kannattaa varmasti julkaista sunnuntaina video, koska silloin on paljon katsojia täällä niitä katsomassa, mutta on se toki niinkin, että jos mä oon aina julkaissut sunnuntaina, niin se tietysti johtaa siihen, että silloin on niitä katsojia paljon. Mutta tästä me jo vähän mainittiinkin, tämä on mielestäni mielenkiintoinen nähdä tätä niin kuin kehitystä, että viime vuonna niin mun sisältöä on katsottu television kautta niin kuin eniten, eli reilu kolmannes on katsottu sitä kautta.
Sitten tulee mobiililaite ja tietokone ja tabletti. Ehkä itselle vähän niin kuin tuntuu, että tuo tietokone on mun mielestä niin kuin yllättävän korkea vielä, että mä odottaisin, että se tuosta tulee laskemaan vielä ja nämä muut, varsinkin tuo televisio ja mobiilipuoli sitten niin kuin ottaisi isompaa siivua vielä. Mitäs tuo näyttää tuo koko ajalla? Eli tässä on tämä pitempi historia koko kanava. Se oli sieltä 2019 vuodesta. Tässä nähdään, että koko ajalta mobiililaite on niin kuin kärjessä, telkkari kakkosena, sitten tietokone ja tabletti. Että tästä ei nyt ihan saa semmoisia tilastoja, mitä mä haluaisin, että voisi vuosi vuodelta niin kuin vertailla tätä. Sen pystyisi tekemään tuolta sitten niin kuin selaimen kautta, sieltä saa tarkempaa dataa. Niin. Mutta tästäkin nyt vähän näki sitä, että niin kuin, kyllä se television osuus kasvaa koko ajan enemmän ja enemmän. Tietysti ihmisillä on älytelkkareita, mistä on helppo katsoa YouTubea ja sitten sitä käytetään. Sitten nämä perinteiset ikä- ja sukupuolijakaumat. No me voidaan katsoa tästä nyt vaan tuo kuukauden data, mitä tuossa on. Eli alaikäisiä tämä ei oikein näytä kunnolla. Se ei koskaan mulla näyttänyt siinä yhtään mitään, vaikka kyllä niitä varmasti on, mutta muista Tube taitaa vähän olla niitä nihkeä näyttämään ja toisaalta voi olla niinkin, että välttämättä kaikki alaikäiset ei ole sitä sinne ruksannut, että on alaikäinen, ettei tule mitään rajoituksia sisältöön sitten tai muuta. Mutta kyllähän toi painottuu toi mun katsojien ikä tuonne niin kuin selvästi tuonne niin kuin yläpäähän ja taitaa olla niin kuin Tubessa aika tyypillistä, että jos ei se sisältö nyt ole ihan sitä sellaista niin kuin Mr. Beast-tyylistä tavaraa, niin täällä on kuitenkin aika paljon pitkiä videoita, mitä katsotaan, niin kuin mullakin on pitkän tyyppistä sisältöä, niin se ei vetoa sitten ehkä niin paljon nuorempiin katsojiin. Eikä tämä mun tyyli muutenkaan ole niin semmoista räjähtävää, että tämä olisi ehkä sitten siitä nuoremman väen suosikkia. Pitäisi olla siellä TikTokissa. Tuosta on helppo laskea yhteen, että joku 65% mun katsojista on yli 45-vuotiaita. 2/3 on yli 45-vuotiaita. Aika jännä tuo jakauma sinänsä, mutta ei siinä mitään. Ei tuolla nyt sinänsä mulle ei ole mitään merkitystä. Mä koitan tehdä sisältöä, joka toimisi niin kuin periaatteessa kaikille. Sukupuolijakauma näyttää siltä, miltä se yleensä tämän tyyppisellä sisällöllä näyttää, että hyvinkin miesvaltainen on. Ja Suomesta 90% katsojista. Ruotsin se tuossa näyttää ja sitten varmaan on semmoista dataa, mistä se ei osaa sanoa, että mistä se on. Tekstityksiä mä oon nyt aika paljon käyttänyt viime vuonna. Aiemmin käytiin sitten Tuben omaa työkalua vaan, joka tekstitti automaattisesti. Nyt mä oon käyttänyt Eleven Labsin tämmöistä tekoälytekstityssysteemiä, mikä on huomattavasti parempi. Ei sekään virheetön ole, eikä mulla ole aikaa niitä korjata, että siinä välillä tulee vähän erikoisia ilmaisuja sitten ehkä sen teksteihin, jos niitä käyttää, mutta en ole vielä oikein päättänyt, mitä mä sen kanssa teen. Se ei ole ihan ilmainen se palvelu, että vähän tuntuu, että kannattaako mun siitä niin paljon maksaa, mutta se on nyt ollut mulla testikäytössä ja sitten mä oon niin sen Tuben työkalun kautta kääntänyt englanniksi vähintäänkin joskus muillekin kielille vähän sitten niitä tekstejä. Ja sitä kautta on vähän sitten tullut KV-katseluja, mutta eihän se nyt mitään suurta ole, enkä toki usko, että voisi ollakaan. Että ehkä sitten joskus, jos tämä duppausominaisuus tulee niin että tekoäly kääntää niin kuin puheen suoraan sitten toiselle kielelle, niin, ja se toimisi hyvin Suomestakin, niin siinä kohtaa ehkä sitten niin kuin voi olla, että sitä KV-yleisöä voisi tulla enemmän. Katselukerroista tosiaan tuommoinen niin kuin reilu 1/4 tulee tilaajilta ja sitten loput muilta kuin tilaajilta. Eli en tiedä kuinka tyypillistä tuo on. Toisaalta niin kuin positiivista, että siellä on paljon potentiaalia, jotka voisi olla tilaajia, jotka ei valitettavasti vielä ole halunnut olla. Mutta en tiedä. Kiva, jos olisi enemmänkin, se näyttäisi nätiltä. Ei sillä nyt suurta merkitystä muuten ole, että se voi vaikuttaa johonkin näihin yhteistyöjuttuihin ja tämmöisiin sitten, että siinä mielessä niitä aina toivoo, että tulisi niitä tilaajia ja on se teillekin siinä mielessä kiva, että itse ainakin huomaan, että monesti jää niin kuin kanavia, joita en ole tilannut, niin aivan täysin unholaa ja sitten joskus niin kuin saattaa tulla niin kuin vuoden päästä joku video vastaan, että hetkinen, että mä en ole nähnyt tässä välissä niin kuin mitään suosituksia tältä kanavalta ja sitten katsoin, että täällähän olisi voinut ollakin ihan mielenkiintoisia, mutta algoritmi ei ole vaan niitä suositellut, että jos mä olisin tilannut sen kanavan, niin sitten vähän isommalla todennäköisyydellä olisi nähnyt niitä videoita siinä matkan varrella. Sekä ei toki tarkoita, että näkisi ne kaikki videot, ei se suosittele niitä kaikkia, mutta se niin kuin parantaa sitä todennäköisyyttä, jos kanavan tilaa. No katsotaanko sitten, mitä muita kanavia te katsotte sieltä. Eli tämä on nyt sitten just se, että mitä muita kanavia mun kanavan seuraajat katsoo, niin täällä on varmaan aika semmosia usual suspecteja listalla, eli on tietysti niin kuin tätä sähköautopuolta ja autojuttuja sitten muutenkin ja tekniikkaa varmasti sitten, niin katsotaan, siellä on Kokkolan autohuoltoa, Repelverksi, ei yllätä, Pajamies, M&I, Lauri Halinen, Tyhmät työmiehet, Kalle on, Simolan Mikko,
Marko Immonen, Viktor Östman, Suomi-sarjojen parhaat. Tää oli yllätys. Mä en ole itse asiassa varmaan tuota kanavaa itse koskaan nähnyt. Muut jollakin lailla tiedän. Moottorihuolto JP, Purovallius testaa, Ainoalain Jamppa ja Tommis Workshop. Joo. Ei ollut suuria yllätyksiä muuta kuin toi Suomi-sarjojen parhaat oli semmoinen, niin kuin, mitä en ole ehkä kattonut. Kaikki muut näistä on kyllä itselle tuttu, että on kattellut videoita. No sitten mennäänpäs katsomaan niitä euroja. Eli mitä nämä tube-mainokset, mitkä siellä pyörii, niin on mulle tuottanut. Näitä tulojahan tulee niistä mainoksista, mitä se tube pyörittää siellä videoiden alussa ja lopussa ja keskellä ja missä milloinkin. Ja kyllä nämä on tärkeitä niin kuin itselle sisällöntuottajana, että tiedän, että totta kai olisi kivempi katsoa ilman mainoksia, että ainahan ne keskeyttää sitä hommaa siinä, mutta että kyllä niillä tarkoitus on, että varmasti aika paljon vähemmän sisältöä täällä olisi tarjolla, jos niistä ei mitään saisi. Ja jos siellä on teitä, jotka käytätte jotain adblockereita, niin toivotaan, että teidän asiakkaista moni jättää maksamatta sitten ensi vuonna teidän palvelut. No niin, se oli pientä huumoria ehkä, mutta katsotaan vähän tästä ensin, että mitkä videot on tuottanut eniten yksittäisistä videoista. Eli tuosta nähdään toi Pikkupemarin hakuvideo on näköjään ollut tuottoisin, 174 € on napsahtanut siitä tuloja. Ja sitten heti toisena on toi Antaran huutokauppavideo, eli sen hakuvideo, niin kyllä noi on tommosia, mitkä niin kuin ihmisiä kiinnostaa. Ja Pikkupemarista on videota, no joo, ei näissä suurempia yllätyksiä ehkä näissä ole, että näitä autovideoita nämä on ja niistä ehkä semmoiset niin kuin missä on joku semmoinen mielenkiintoinen teema, niin ne on tonne noussut. Nämä tulot tosiaan nyt sitten vain niin kuin sen viime vuoden osalta, eli jos nämä on esimerkiksi tuo hybridivideo tietysti on vanha video, niin se on kerryttänyt sitten jo siellä muinakin vuosina sitä. Mutta nyt sitten tässä nähdään se euromäärä, että mitä on koko vuonna kilahtanut. 3954 € näyttäisi olevan tuo. Nyt taitaa olla, että se ei tässä kohtaa, nyt kun ollaan jo täällä tammikuun alussa, niin enää tuosta muutu, mutta pienellä viiveellä ne tänne päivittyy nuo tiedot. Mutta tosiaan 4 tonnia oli mulla se haave, mitä olisin niin kuin tavoitellut, ja päästiin kyllä tosi lähelle, että ehkä jos olisi yhden Pikkupemarin videon tuohon vielä täräyttänyt, niin voi olla, että se olisi nostanut sen verran, että se olisi video itsessään tuottanut jotain ja sitten puustanut muutakin sisältöä sitten hetken aikaa, niin sitten olisi ehkä päässyt tonne 4 tonniin. Mutta joo, ihan hyvä. Alkuvuonna, tuostakin kun katsoo tuota käppyrää, niin kyllähän niin kuin tuolla tammikuussa on aika pientä ollut toi niin kuin tulopuoli. Ja tämä on just se, niin kuin kaikki sisällöntuottajat monesti kertoo siitä ja toimii niin, että voi olla, että loppuvuonna tykitetään ja sitten tammikuulla ei julkaista paljon mitään, koska mainostajat on silloin vähän vielä niin kuin kukkaronyyrit tiukalla, kun on panostettu siihen niin kuin joulukauteen sitten tuolla marras-joulukuulla. Niin ehkä se jossain määrin näkyy tässä. Toki tuossa varmasti näkyy niin kuin muutakin, että minkälaista sisältöä on tehty ja kuinka kanava on nyt tuossa kasvanut ja muuta. Ja marraskuulla sitten kun julkaisin paljon ja ne oli pitkiä videoita, niin siinä näkyy, että sitten siinä on tullut isompaa piikkiä siinä kohtaa. Ja kyllä tuossa keväällä vielä mietin, että no ei varmaan tule 4 tonnia täyteen tänä vuonna, mutta toi loppuvuosi kuitenkin sen verran paljon tuossa sitten kiritti tätä hommaa, että päästiin noinkin lähelle. Et ei voi sanoa, että nyt niin kuin oltaisiin päästy tavoitteeseen, mutta riittävän lähelle kuitenkin. En mä nyt tiedä, pitäisikö mun tähän jo sitten määritellä joku tavoite nyt sitten 26 vuodelle, niin ehkä mä mietin, että 6 tonnia, joo. Jos kuvittelet, että mä tänä vuonna en pysty ihan niin tykittämään, mitä viime vuonna, niin laitetaan tavoitteeksi, että 6 tonnia olisi toi mainostulojen määrä sitten nyt alkaneella vuodella. Katsotaan, kuinka käy. Katsotaan vielä tämä RPM, eli ne, jotka teette itse tubea, niin tiedätte, mitä se tarkoittaa. Eli se on se tulot per 1000 näyttökertaa. Revenue per mil, niin kuin se on. Ja tässä on ollut niin kuin mielenkiintoista kehitystä kyllä. Että katsotaan tuosta nyt vaikka koko 25 vuoden osalta se on niin kuin 6,25 € toi tulopuoli. Eli tuosta on vähennetty jo se niin kuin tuben ottama osuus. CPM olisi niin kuin se, mitä mainostajat maksaa, toi RPM on se, mitä sitten sisällöntuottajalle jää. Niin 625, se on ihan ok. Näitä monesti näkee, että ihmiset pohtii tuolla, että no paljonko sillä tubettamisella tienaa, että paljonko 1000 näytöstä saa, niin se vaihtelee kyllä tosi paljon. Se videon pituus on tietysti iso määrittävä tekijä, että montako mainosta siinä ehditään näyttää, ja sitten pituuden lisäksi se, että kuinka pitkään sitä sitten keskimäärin ihmiset katsoo, että montako mainosta ne ehtii nähdä, niin se vaikuttaa.
Ja sitten toki vaikuttaa tietysti tämä niin kuin niche, eli miten rahakkaista aiheista tekee, että haluaako mainostajat mainostaa niissä, että jos tekee jostakin virpomisoksien tekemisestä videoita, niin välttämättä mainostulot ei ole yhtä hyviä kuin jos tekee jostakin parhaan luottokortin valinnasta tai jostakin muusta tämmöisestä, niin kuin, missä mainostajat on hyvin hanakoita niin saamaan sinne omaa mainosta sinne sisällön väliin. Mutta mä otan tuon marraskuun tuosta esimerkiksi. Se on ollut 9,36 € siellä toi RPM, että tuohon mä olin kyllä tosi tyytyväinen, että toi pomppasi noinkin korkeaksi, että varmaan tosiaan videoita on katsottu siinä aika pitkään sitten tuossa marraskuulla ja en tiedä voisiko se mikä muu vaikuttaa, onko ne mainostajat sitten vaan ollut siellä niin kuin shut up and take my money niin kuin siinä kohtaa niin kuin Black Friday ja muut siinä tuloillansa, niin sitten on niin kuin todella haluttu niin kuin maksaa näistä mainoksista. Mutta hyvä, toi on tosi hyvä, että silloin kun Tubea alkoi tekemään ja nämä oli jossain 3 € toi RPM, niin tuntuu tosi kaukaiselta, että voisi ikinä päästä lähelle 10 € tuossa, mutta marraskuulla on näköjään päästy aika lähelle jo, että tuo on kyllä positiivinen yllätys. Joulukuulla se on varmaan vähän vähemmän, itse asiassa aika paljonkin 6,59, mutta varmasti taas vaikuttaa nyt sitten, että mikä tuo ajankohta on ja miten sisältö on siinä sitten muuttunut. Tammikuulta ei dataa ole. Viimeiset 90 päivääkin, niin se on vielä 8,5 € tuo RPM. Mutta joo, ihan kiva. Mutta toki tiedätte, että mulla oli niitä mainoksia, muitakin kuin noita Tube-mainoksia tuossa kuluneena vuonna, ja niistä tuli tietysti jotain, niitä en toki avaa tarkemmin mitä ne on, mutta kyllä nekin merkityksellisiä juttuja on, ja sitten tietysti jotain näitä ilmaiskamoja ja tämmöisiä on siinä ollut, niin totta kai niistäkin jotain iloa on, että kyllä se kokonaistulopuoli tietysti sitten on korkeampi kuin mitä noista on tullut, mutta aina sitten kannattaa muistaa, että nämä bruttolukuja, että sitten kun oikeasti päivätöissäkin käy, niin että jos se veroprosentti on jotakin vähän muuta kuin 0, niin ei sitä niin kauheasti sitten lapaan lopulta kuitenkaan jää, että edelleen ollaan hyvin vahvasti siellä niin kuin harrastelutasolla niin kuin tässä tulopuolessa. Mutta on se mukavaa, että sieltä aina pikkusen jotakin kolahtaa, niin se kuitenkin motivoi, että kyllä kannattaa hommaa jatkaa ja kehittää ja välillä voi vaikka investoida johonkin kalustoon tai työkaluihin tai muuhun sitten noilla rahoilla, mitä sieltä tulee. Mutta voi tuosta varmaan päätellä, tekin, jotka ette Tubea tee, niin kuin varmaan suurin osa teistä katsojista ei tee, niin ei täältä niin kuin ilmaiseksi kyllä mitään tuu, että aika niin kuin jäätävä on se niin kuin tuntimäärä, mitä tuossakin noihin 51 videoon on laitettu, ja plus sitten jos otat sinne jotakin tämmöisiä niin kuin yhteistyöjuttuja, niin kyllä siinä sitä sähköpostin vaihtoa ja muuta sitten, ja deadlinea ja muuta tulee sitten sillä lailla, että välillä tuntuu, että onko se ihan niin kuin sitä vörttiä sitten, mutta tällä tasolla ei voi kyllä ajatella, että siellä niin kuin sisällöntuottaja repii hirviät massit tästä hommasta, että se on semmoisia hippusia, mitä sieltä tulee, ja kovasti niin kuin arvostan kaikkia niitä mainosnäyttöjä sun muita, mitä sitten jaksatte siellä päällä pitää, että niistä aina joku pikkuhilu tänne suuntaan tulee, niin en haaveile tällä hetkellä, että laittaisin mitään jäsenyyksiä tai mitään muuta sinne, vaan että sisältö on kaikille saatavilla ja ei mulla ole oikein aikaa, jos mä sen tekisin, niin sitten mä haluaisin kyllä sinne ihan oikeasti niin kuin jotakin sisältöäkin tuottaa sitä rahaa vastaan, ettei se ole vaan semmoista niin kuin pelkkää niin kuin ota tästä kolikkotyyppistä juttua, niin ei ole aikaa semmoiseen, vaan tehdään videoita ja sieltä vähän jotakin hiluja niistä sitten tulee. Ensi vuoden sitten videoteemoja, mitä tässä on, niin en nyt tiedä, onko kauheita muutoksia tulossa. Pikkupemari-videoita on jo niin kuin kuvattuna, niitä on tulossa tähän alkuvuoteen sitten. Mä itse asiassa eilen kävin justiin tyttären kanssa sen katsastamassa täysin niin kuin huomautuksitta läpi. Ei nyt sentään aivan niin kuin kehuja ja punaista mattoa levitetty eikä tällaista, mutta että ei siinä mitään ollut. No ainut oli, että noi kitkarenkaat, niin siellä ainakin edessä vähän rupesi olemaan kuluneet. Ja nyt kun oli aika liukkaat tiet tuossa jäiset, niin kyllä se vähän lipoinen oli tuossa päästellä, että kun se on tähän niin kuin ajo-opetuskäyttöön hommattu, niin ehkä pitää katsoa, pitäisikö nastapyörät sitten hommata uudet. Mutta siitä tulee videota, ja kyllä siellä tehdään semmoisia juttuja, mitä mä en ole vielä edes kuvannut, mutta nyt se on kyllä jo aika hyvässä mallissa. Tulee varmasti jotakin Mustangin videoita, se on selvä, ja sitten katsotaan, tulisiko mopovideoita tänä vuonna. Mä oon niitäkin jo kuvannut. Se on tässä näin mulla vieressä. Saattaa näkyä tästä renkaasta pieni siivu tuossa, kun sitä pyöritän. Se on edennyt, mutta mä oon ajatellut sen niin, että mä en julkaise siitä mitään ennen kuin mä saan sitten niin kuin muutaman videon ainakin niin kuin sitten siitä kohtuulliseen ajan sisällä niin kuin pihalle.
Että ei ole kiva, että siitä tulee nyt yksi video ja vuoden päästä sitten seuraava video, niin mieluummin niin, että niitä tulisi sitten niin kuin järkevästi silloin siinä, niin voi olla, että se on aika lähelle valmista siinä kohtaa, kun mä rupean niitä videoita sieltä sitten editoimaan ja työntämään pihalle. Mutta katsotaan, välillä on semmoinen hetki, että mä kerkesin tätä tekemään ja se on nyt vähän edennyt tuossa ja nyt sitten taas ollut vähän rauhallisempaa. Korsan kanssa en ole ehtinyt tehdä mitään, se odottaa vielä. Prioriteetit on vähän niin, että Pikku-Bemari ja Mustangi on niin kuin siellä kärjessä. Mustangin pitää olla niin kuin hyvässä käyttöautolyönnissä jatkuvasti ja sitten Pikku-Bemari mä haluan niin kuin semmoiseen hyvään käyttökuntoon ja siistiksi. Sitten sitä voi niin kuin kikkailla sen kanssa, jos joskus innostuu, mutta siihen asti ei tarvitse mennä. Sitten olisi tämä mopohomma ja sitten olisi jotakin vähän tällaisia pienempiä juttuja tässä mitä voisi tekniikkapuolella niin kuin tehdä vähän esittelyä ja testailua ja sitten se korsa siellä jossain. Ja kyllä mun on pakko se korsakin jossakin vaiheessa niin kuin saada lyöntiin, se on vähän noloa, kun se ei ole edistynyt yhtään tuossa ja välillä vähän niin kuin houkuttaisi jotenkin taas uusiakin projekteja hommata, mutta ei millään, jos ei aivan jotenkin hullua tuu vastaan, niin kannattaa ennen kuin mä saan tuolta niin kuin nämä kaikki muut tästä niin kuin alta pois. Katsotaan, kuinka nyt tänä vuonna sitten hommat edistyy. Ei nyt kannata ehkä vielä niin kuin silloin niin kuin luottaa siihen, että ne olisi kaikki niin kuin täydessä iskus loppuvuonna, mutta jotakin yritetään taas. Niin mä en Avo-Bemarista sanonut mitään. No, mutta se on aika hyvässä kunnossa. Ei se vaadi mitään ihmeitä. Jotain pieniä juttuja siihenkin tehdään, mutta se on ehkä lähinnä nyt semmoinen, että ylläpidetään vähän jotakin pientä näperellään tarvittaisiin ja sitten vaan kesällä ajellaan, toivottavasti. Nämä kaikki lentävät lennokit ja dronet ja muut, niin ne on nyt kyllä valitettavasti jäänyt tähän täysin taka-alalle, että niitä on täällä niin kuin seinillä ja lattialla ja muualla, mutta en mä ole ehtinyt niille tekemään mitään ja en mä tiedä, vähän pikkasen on ollut niin kuin fiilis niistä hukassa nyt jotenkin kaikki tuo sääntelypuoli ja muu on niissä niin hankalaa, että pitäisi varmaan liittyä kerhoon ja pääsisi sinne kentälle ja näin. Mutta sitten äkkiä se menee semmoisesti, että aina niin kuin sitten tuntuu, että no aikaa vaan vaaditaan lisää ja muuta. Ja että kun lähinnä itsellä olisi se, että no voisi aina joskus vähän käydä jossakin lähellä niin kuin vähän jotakin tekemässä niillä, niin se ei nyt sitten ole oikein niin kuin toiminut. Mä en tiedä kuinka pitkä tästä videosta on tässä kohtaa jo tullut, mutta jos siellä joku on vielä hereillä tässä kohtaa, niin laittakaahan kommentteihin, että jos on jotakin toiveita tälle vuodelle esimerkiksi sisällön suhteen, mitä aiheita olisi kiva nähdä tai mitä voisi parantaa tai huonontaa. No eikä nyt tarvitse huonontaa mitään, mutta parantaa varmaan aina voisi kaikenmoista. Ja tietysti jos tilastoissa tuli jotakin mielenkiintoisia yllätyksiä tai muita, niin laittakaa vaan kommenttia tulemaan ja muuta. Niin näillä eväillä lähdetään nyt tähän vuoteen seikkailemaan, niin eipä kai muuta kuin koittakaa nyt pysyä taas komiana, niin nähdäänpä seuraavalla videolla. Morjens!